Ville Kakko, Pasilasta tuliaisina 3 pistettä. Miltä toi peli näytti? No, näyttihän se 2 erää taas oli niinku ihan yhtä maalia ja se tuo tähän lentopallootteluun kyllä sen vaikeuden, että sen jälkeen Korso rupesi pelaamaan ja meillä pikkusen huono alku siihen erään, vaikka siitä puhuttiin taas niinku kopissa, että on ollut muutamia pitkän tauon jälkeisiä huonoja aloituksia, niin keskitytään siihen, mutta ei se keskittynyt ihan riittänyt. Ehkä se ensi tiistain ylihuominen peli Sampo vastaan jo hiipi sit siinä kohtaa vähän puseroon, mutta ei, täytyy olla tyytyväinen taas 4 erää himaa ja 3 pinnaa, yhtä paljon pinnoa olisi tullut 3-0:stakin. Pelaajat halusivat pelata tänään vissiin 4 erää. No näin täällä, tuossa niin Jimmy otettiin vaihtoon ja Jani tilalle, onko sinne Jimmylle kenties jotain pientä murhettavaa jo tuli, oliko vaan vähän tänään hiukan ehkä väsynytkin? No joo, siinä on varmaan kuorma ollut Jimmyllä kovaa ja niin kuin monen muullakin, että Tuukka huila oli tänään ja Vellu hoiteli hyvin sen paikan ja ajatus oli, että olisi voinut enemmänkin tuossa antaa myöskin niin kuin viimeisessä erässäkin vähän lepoa herroilla, mutta sitten kun se peli aika näyttää siltä, täytyy ihan oikeasti ruveta taas tappeleen voitos, niin ei sitä niin kuin kauheasti pysty pyörittelemään. Sanotaan näin, että Jani ansaitsi kaikki minuutit mitä oli ja olisi voinut varmaan ennenkin taas tulla sisään, mutta oli vähän vaikeus se, että koko ajan se, että Jani oikeastaan molempien Ismo ja Jimin paikkaa, mä ajattelin jompaa kumpaa helpottaa, että Ismo on ollut kans kovaa kuormaa varsinkin viime peli, niin kumpaa sitten enemmän huilauttaa, niin se on se ongelma, kun ei voi vaihtaa sit enää sama herraa toisen pelaajan tilaa, niin se on se ongelma ja siksi se vaihto nyt tuli noin, mutta ihan Jani hoiti hienosti hommaa. Niin kuin totesit, niin kuorma on ollut melkoinen pelaajilla ja se jatkuukin myöskin melkoisena ensi viikolla tiistaina vastassa Kapin pelissä vierassa Sampo ja sitten Muurame lauantaina kotona ja perään kotona sunnuntaina Loimu. Miten luulet, miten tuosta tulevasta viikosta selvitään? No tietysti taas kädet kyynärpäitä myöten ristiin, että selvitään. Siis lähinnä se terveyspuolihan se, että koskaan ei etukäteen voi tietää. Tässä vaan toivotaan, että kukaan ei hajoa siihen rasitukseen. Että se on niinku ihan turha ajatella, kun kilpaurheilusta on kysymys, että annetaan kaikille tasapuolisesti tai niin vaihtopelaa ja sitten sitä aikaa pelata. Niin kyllä me pelataan voitosta kumminkin ja toivottavasti selvitään. Se on niinku se. Tietty yksi maali pelillisesti selvitään, mutta myöskin sitten ilman loukkaantumisia. Se on varmaan joka joukkue sellainen kova työmaa tällä hetkellä ja toivomus, että selvittäisi. Ei mitään. Kiitoksia Ville haastattelusta ja hyvää kotimatkaa. Kiitos.